Tervehdys. Mun nimi on Teemu Arina ja tänään puhutaan siitä, että miltä työ ja digitalisaatio näyttää ehkä tämän kriisin jälkeen. Elämä on tietyllä tapaa kriisiä ja se ei koskaan lopu, mutta niin kuin kiinalaisessa kriisin merkissä, niin siinä on myös toinen kääntöpuoli ja se on mahdollisuus. Ja jokainen yritys tänä päivänä itse asiassa kohtaa sen mahdollisuuden, mitä tulee uusiin tapoihin tehdä työtä tai siirtää liiketoimintaa internettiin, koska se ei ole enää vaan optionaalista, vaan se on lähes pakollista monestakin syystä. Mun nimi on Teemu Arina ja mä oon käytännössä erikoistunut tähän digitalisaatiokehitykseen suurimman osan elämästäni, eli 16-vuotiaana perustin yrityksen ja olen siitä asti tarkastellut ihmisen ja koneen välistä suhdetta. On nyt melkein 40 ja läpi on käyty oppimista, markkinointia, työtä, johtamista, terveyden digitalisaatio. Mut tunnetaan myös biohakkerina, koska on kiinnostunut myös, miten erilaiset teknologiat, välineet, mittalaitteet ei ole vain osa meidän työtä, vaan jopa osa meidän fysiologisia toimintoja tai oman terveyden ja hyvinvoinnin optimointia. Meidän suhde välineisiin muokkaa meitä. Niin kuin mediatutkija Marshall McLuhan 60-luvulla kuvasi sitä, että me luodaan meidän välineet ja sitten meidän välineet luo meidät. Hän näki myös, että teknologiat on meidän ruumiin jatkeita. Auto on sun jalanjatke, kännykkä on sun korvajatke ja digitaalinen sähköinen media ehkä meidän mielen jatke. Me luodaan näitä meidän välineitä, ne välineet puolestaan muokkaa meitä, ne muokkaa meidän perherakenteet, muokkaa meidän yhteiskuntaa, muokkaa meidän tapaa tehdä työtä. Ja tänä päivänä meidän työtä ohjaa vahvasti niin sanottu teknologinen konvergenssi, eli eri välineet ja niiden rooli meidän elämässä. Esimerkiksi kaikki mobiililaitteet, pilvipalvelut, erilaiset työtä tukevat välineet, kaikki nämä muokkaa sitä, miten me nähdään maailma. Et samalla tavalla, kun sä näet vaikka kynän jokaisessa huoneessa tänä päivänä, me ei ajatella sitä enää teknologiaa, niin se muovaa meidän ajattelua siitä, miten me ratkotaan ongelmia. Niin samaan tapaan tänä päivänä tietotekniikka, kännykät on lähestulkoon se väline, jonka kanssa me herätään ja mennään nukkumaan. Ja se on se ensimmäinen työkalu, kun me lähdetään ratkoa jotain ongelmia. Se muovaa vahvasti sitä meidän tapaa tehdä asioita. Ja teknologiseen kehitykseen liittyen on hyvä tarkastella eksponentiaalisia teknologioita, eli millä tavalla aikaisemmat teknologiset paradigmat rakentaa aina uutta, ja ne uudet teknologiat rakentuu sille vanhalle. Ja tästä seuraa se, että kehitys ei ole vain lineaarista, vaan se on eksponentiaalista. Eli jos me ajatellaan vaikka sitä aikaa, missä kännykät ja internet on tullut osaksi yritysten arkea, niin se on ollut hyvin lyhyt aika. Ihan muutamia kymmeniä vuosia, joidenkin appien tapauksissa ehkä jopa kuukausia, kun taas ehkä meidän aikaisemmille sukupolville asioiden valtavirtaistuminen lähtien työn välineistä, kahvinkoneista, lähtien höyrylaivoista, niin saattoi kestää 100, 200, 300 vuotta. Informaatio on tämän päivän ja tämän vuosisadan öljy, ja se korvaa vahvasti fossiilisia polttoaineita. Analytiikka on vahvasti sen polttomoottori. Jos me ajatellaan vaikka Canonin ratkaisuja ja kehitystä, niin se on vahvasti lähtenyt siirtymään sinne datan ja sen ymmärtämisen maailmaan. Eli datan määrä tällä hetkellä kasvaa eksponentiaalisesti, mutta samaan aikaan meidän kyky ymmärtää, mitä se tieto on, niin se kasvaa myös. Eli tämä niin sanottu strukturoitu tieto tai metatieto, tietoa tiedosta, meidän kyky ymmärtää myös sitä meidän kodifioimaa informaatiota, niin sen määrä lisääntyy myös koko ajan eksponentiaalisesti. Ja jos me tarkastellaan, mitkä on maailman arvokkaimpia yhtiöitä tällä hetkellä versus mitä ne oli vaikka 10 vuotta sitten, niin 10 vuotta sitten pörssissä isommat yritykset oli fossiiliseen öljyyn perustuvia yhtiöitä, nyt ne on digitaaliseen öljyyn perustuvia yhtiöitä. On sitten kysymys länsimaista tai vaikka Kiinasta, niin ne isommat yhtiöt alkaa olla internet-yhtiöitä. Samassa yhteydessä nämä yritykset on luonut meille ihan toisen tavan tehdä työtä ja toisaalta olla vuorovaikutuksessa meidän asiakkaiden ja vaikka koko perheen kanssa. Ja meidän työ on muuttunut siitä, että se on ollut vahvasti spatiaalista ja kehollista siihen, että se supistuu koko ajan yhä kapeampaan laitteeseen ja näyttöön ja se sulautuu osaksi meidän koko aistiaparaattia tietyllä tapaa. Ja jos me tarkastellaan niitä toimistoja, missä työ on tehty, niin sekin on muuttunut.
Ja jollain tapaa voidaan esittää kriittinen kysymys, että mihin me tarvitaan näitä käyttöliittymiä vielä, joissa se työ aikaisemmin tehtiin, jos meillä on ihan uudenlaiset digitaaliset käyttöliittymät sen työn tekemiseen. Siitä ei kovinkaan pitkä aika, kun ihmiset oli omissa kopeissaan toimistolla hyvän hajuraon päässä muista ihmisistä. Tämä turvaväliasia oli ihan vakio setti monissa yrityksissä. Sitten nämä seinät räjäytettiin ja ihmiset tuotiin avoimempiin tiloihin, johto tuotiin siihen samaan kerrokseen. Niin tiloja alettiin miettiä, että miten se voisi tukea vaikka luovaa työtä ja luovaa vuorovaikutusta, miten voitaisiin luoda erilaisia vuorovaikutustilanteita, missä etätyö tapahtuu myös toimistolla, missä sä saat hiljaisen tilan, jos sä tarvitset sitä. Toisaalta optimoitiin neliöitä, että tehtiin asioita tehokkaammin pienemmässä tilassa. Nyt toki tällaisen pandemiayhteydessä kaikki nämä ratkaisut alkaakin näyttää aika vaarallisilta, että melkein tekisi mieli palata niihin koppeihin ja mahdollistaa se, että ihmiset voisivat olla tasaisen turvavälin etäisyydellä toisistaan. Ja se ei ole välttämättä se tulevaisuus, mihin me kaikki halutaan ehkä mennä. Tässä on kuva Koreasta, miltä näyttää työpaikkaruokala. Että mitä se olisi, kun sunkin palaverihuoneessa olisi nämä pleksit jokaisen tyypin välissä. Näyttää vähän ehkä hullunkuriselta. Jenkeissä jossain osavaltiossa just suositeltiin maskin käyttöä etäkokouksissakin. Nämä asiat tulee ja menee, mutta tietyt asiat tulee jäädäkseen. Ja sitten se on hyvä kysymys, että miten työ tapahtuu tulevaisuudessa. Tässä on joitakin visioita arkkitehdeiltä, että sulla on edelleen avokonttori, mutta sitten siellä on tämmöiset kivat alueet, mihin sä et saa astua, jos lähestyt jotain sun kollegaa. Muistan pari vuotta sitten luovissa toimistoissa oli coolia se, että sulla on työpöydällä kello, jossa näkyy, että milloin sua saa häiritä seuraavan kerran. Ja ikään kuin työn keskeytyminen oli se isompi ongelma avokonttoreissa. Nyt se alkaa olemaan jo hajurako. Mutta jos me tarkastellaan näitä keinoja, millä me yritetään ehkäistä esimerkiksi vaikka virusten leviämistä, niin tällä hetkellä monissa maissa ja Suomessakin on säädöksiä, mitkä liittyy näihin turvaväleihin, pitäisi olla 2 metrin turvavälit. Mutta se perustuu oikeastaan aika vanhaankin havaintoon tai dikotomiaan siitä, että niin kuin nämä leviöidenkin partikkelikokojen mukana. Ja jos me otetaan huomioon ilmanvaihto, suojavarusteet, maskit, monenlaiset muut toimenpiteet, liikkuminen, niin sitten me voitaisiin ehkä tehdä erilaisia poikkeuksia näiden suhteen. Mutta se on helpompaa toki tällä hetkellä sanoa vaikka, että yli vaikka 500 hengen tilaisuuksia ei kannata järjestää. Joten yritykset siirtyy vahvasti ennakoivana toimenpiteenä, tekee asioita verkossa, on liian isot riskit järjestää isoja fyysisiä tapahtumia, vaikka asiakaskonferensseja ja tilaisuuksia. Niitä asioita järjestetään mieluummin webinaareina, niin kuin vaikka tämäkin setti tällä hetkellä. Aikaisemmin meidän työ kului aika pitkälti palavereissa. Mentiin toimistolle, istui erilaisia palavereja, me jostiin palaverista toiseen. Siinä välissä me vastattiin puhelimeen, erilaisia tekstiviestejä ja notifikaatioja. Meidän työ käytännössä keskeytyi 7-8 minuutin välein. Ja uudelleen keskittyminen saattoi kestää helposti vaikka 20 minuuttia, että pääsi taas siihen flow-tilaan. Ja loputtomat IT-ongelmat ja muut toki, mitkä siinä vallitsee, niin on ollut hyvin vahvasti läsnä. Joten yritykset sitten on toki miettinyt sitä, että miten näitä keskeytyksiä voitaisiin vähentää. Ehkä meidän pitäisi tuoda 20-luvulta tällainen innovaatio tällaisesta työn keskeytymistä estävästä kypärästä. Eli tässä on tällainen kypärä, jossa on täys tällainen aistideprivaatio, sä et kuule mitään, sulla on putki näkö, sä näet vaan sen duunin siinä sun edessä, saat lisähappea, hyvä suorituskyky. Ja ehkä tämä on se tulevaisuus, missä myöskin sitten se ilma filtteröidään erilaisten filtterien läpi ja sä pystyt olemaan sun kollegojen kanssa samassa tilassa. Who knows? Mutta 2010-luku oli vahvasti sitä, että siirryttiin toimistopalavereista enemmän etäpalavereihin. Ja jossain vaiheessa huomattiin, että joo, se säästi kustannuksia, matkakustannuksia ja pystyttiin järjestämään asioita tehokkaammin. Mutta tehokkaimpia palavereita on itse asiassa ne palaverit, mitä me ei järjestetä ollenkaan, jotka on täysin tarpeettomia sen takia, että meillä on uudet toimintatavat. Esimerkiksi uudet kollaboraatiovälineet, uudet dokumenttihallinnan ratkaisut, uudet tavat pitää muita ajan tasalla siinä työssä on ehkä niitä keinoja, millä voidaan vähentää turhia palavereita. Koska palaverit loppujen lopuksi on vähän niin kuin statuspäivityksiä sosiaalisessa mediassa. Ihmiset tulee kasvotusta ja kertoo toisilleen, mitä ne on viime aikoina tehnyt. Tästä me voidaan siirtyä uusiin välineisiin, joiden kautta ihmisillä jää digitaalinen jalanjälki siitä tekemistä muille.
ja sä pystyt ehkä responsiivisemmin tekemään asioita suhteessa muihin ihmisiin, ja me ei tarvitse välttämättä järjestää palavereita mitään muuta varten kuin sitä varten, että me luodaan sitä luottamusta ja tehdään tiettyjä keskeisiä päätöksiä yhdessä, jolloin se ei ole enää vaan sitä, että yksi puhuu ja kertoo, missä mennään, vaan muutkin tietää jo, missä mennään. Että aikaisemmin työ tehtiin 2 kertaa. Ensin teet työn ja sitten sä raportoit siitä. Mutta nyt digitaalisessa ajassa voit tehdä työn niin, että siitä jää tavallaan se raportti samalla kun se tehdään. Eli sun ei tarvitse tehdä sun työtä 2 kertaa. Ja tässä kaikki mahdolliset teknologiat, vaikka iirikset ja muut, mahdollistaa sen, että me voidaan tehdä paljon tehokkaammin asioita. Ei niin, että meidän työ on dokumentoimista ja muille raportointia, vaan että työ on työtä. No, jos me katsotaan, mitä tapahtui pandemian alussa, niin tosi monet tilaisuuksista peruutettiin, julkiset kokoontumiset kiellettiin ja käskettiin ihmisiä olla etätöissä. Monet puhuu tällä hetkellä uudesta normaalista, mitä tulee ehkä tämmöisen kriisin jälkeiseen aikaan. Mitä sillä tarkoitetaan todellisuudessa on se, että me ei tulla ikinä palaamaan takaisin siihen maailmaan ennen tätä kriisiä, vaan tietyt tavat siirtyy kulttuuri- ja toimintatapoihin näiden kokemusten myötä. Yritykset on esimerkiksi huomannut nyt, että hetkinen, ihmiset on tehokkaampia kuin on etätöissä. Ihmiset on tehokkaampia kuin on kollaboraatiovälineiden kanssa tekemisissä päivittäin sen sijaan, että ne juoksis palaverista toiseen ja päivittelisi niiden matkaraportteja. Että aikaisemmin me meni tosi paljon aikaa ihan täysin turhanpäivisiin asioihin, jotka ei liittynyt siihen työn tekemiseen millään tavalla. Työ ei todellakaan ole tehokasta. Nyt yritykset näkee, että sä voit tehdä sen saman duunin sillä samalla henkilöstömäärällä puolessa ajassa, puolella käytännössä investoinnilla suhteessa mitä aikaisemmin. Ja jollakin tasolla niin meillä on myös enemmän rahaa käytettävissä vaikka digitaalisiin välineisiin, kun me ei välttämättä tarvittaisi niin paljon enää sitten neliöitä toimistolla. Tässä yhteydessä kollaboraatiovälineet ja etäkokousratkaisut on ottanut markkinaa haltuun. Esimerkiksi Zoom on tällä hetkellä yhtä iso kuin 7 isointa lentoyhtiötä yhteensä. Ja tämä on tapahtunut hyvin nopeasti, mutta itse asiassa kriisin alussa Zoom oli vain yhtä iso kuin yksi isoimmista lentoyhtiöistä. Nyt se on yhtä iso kuin 7 yhteensä. Ennen tätä kriisiä meillä oli 40 miljoonaa matkaa vuodessa. Ja se matkustaminen periaatteessa, lentomatkustaminen lisääntyi, ei nyt ihan eksponentiaalisesti, mutta lähes tulkoon. Toki nyt on laitettu matkustaminen säppiin ja yrityksellä on tosi hyvät syyt sanoa työntekijöille, että täällä ei muuten by the way matkusteta turhaan. Ja jos me katsotaan, niin lentomatkustaminen on vähentynyt 30%. Ihmiset menee edelleen autolla paikasta toiseen, mutta se, missä niin kuin liikenne työpaikalla on vähentynyt, niin itse asiassa liikkuminen julkisissa kulkuvälineissä on myös vähentynyt, eli pelätään esimerkiksi infektiotauteja, niin mennään sitten omalla autolla. Kun me mennään kohti itseajavia autoja, niin siitä tulee itse asiassa se työpaikka. Siellä ei enää väliä, että sä istut jossain liikenteessä. Tämän kriisin aikana internet ja sen käyttö on lisääntynyt 10–60% riippuen maasta. Euroopassa tosi monessa maassa noin 15–20%. Jossain sellaisissa mestoissa, niin kuin vaikka Japanissa, jopa 40–50% on lisääntynyt kaistan käyttö. USAssa kollaboraatiovälineitä käytettiin 47% enemmän kuin ennen kriisiä. VPN-yhteyksiä, niiden käyttöä lisättiin 59% eri yrityksissä OECD:n mukaan. Teknologia valtavirtaistuu nopeammin kuin koskaan ennen. Jos tästä kuvasta voi jotain ymmärtää, niin erilaiset kommunikaatiovälineet ja viestintävälineet, televisio, radio, uutislehdet, mitä ikinä, puhelin, niin se aika, missä siitä tulee valtavirtaa, niin se on koko ajan lyhyempi. Jos puhelimella meni 100 vuotta ja televisiolla 50 vuotta, puhelimella vaikka 10–20 vuotta, niin jollain appilla se voi olla kuukausia. Ja jos me katsotaan digitaalista transformaatiota, miten yritykset on ajanut työntekijöitään erilaisiin digitaalisiin työtapoihin ja välineisiin, niin ennen tätä kriisiä 70% yrityksistä oli jonkinnäköinen strategia tähän liittyen. Mutta ne ei kokenut saavansa siitä välttämättä aina niitä tuloksia, mitä ne asetti, ja tavoitteita ei aina saavutettu. Mutta se, mikä on huomioarvosta, on se, että 49% ihmistä ei ole koskaan tehnyt etätöitä ennen tätä kriisiä. Nyt yhtäkkiä niiden arjen rutiinit
jos sä mietit, sä oot 20 vuotta tottunut tekemään tietyllä tapaa töitä, niin nyt sä oot yhtäkkiä tilanteessa, missä sun on pakko opetella uudella tavalla tekemään töitä uudessa ympäristössä. Ennen tätä kriisiä yrityksillä meni vuosia saada jonkinnäköinen tällainen transformaatio aikaiseksi. Tässä näkyy joitain yrityksiä, kauan niillä meni tähän hommaan ja miten se ehkä vaikutti niiden pörssiarvoon. Mutta jos mietitään, mitä nyt tapahtuu tänä vuonna, niin se ei ollut se digitaalisen transformaation vetäjä, se CIO tai CTO tai toimitusjohtaja, vaan se oli itse asiassa COVID-19. Startupeilta kysyttiin, että miten tämä kriisi on vaikuttanut niihin, ja ne vastasivat, että suuri osa haluaa tehdä nyt jatkossakin etätöitä, mutta ne haluaa silti mennä toimistolle edes kerran viikossa ehkä tapaamaan tai jollakin tapaa pitää yhteyttä niin kollegoille. Eli fyysisen tapaamisen merkitys ei ole mitenkään vähentynyt. Siitä on itse asiassa tullut tosi arvokas juttu, mitä arvostetaan tosi paljon, mutta se ei todellakaan ole tarpeellista joka päivä tai edes välttämättä joka viikko. Mutta se, mikä on kiinnostavaa, on sitten se, että näistä yrityksistä tosi monet, niin ne ei koekaan, että ne on palaamassa toimistotyöskentelyyn ihan heti. Esimerkiksi nämä internetyhtiöt ja ehkä perinteisetkin yhtiöt, niin kuin Visa ja Morgan Stanley, on mahdollistanut työntekijöille etätyöskentelyä ihan vapaasti vuoden 2020 loppuun asti Suomessa. Myös tosi monet yritykset on tehnyt näin. Twitterin Jack Dorsey meni vielä pidemmälle ja totesi, että voitte ikuisesti työskennellä kotoa. Ja Facebookin Mark Zuckerberg on sanonut, että voit työskennellä himasta, mutta jos sä teet etätöitä, niin sitten me sovitetaan sun palkkataso siihen, että missä sä niitä etätöitä teet. Se on vähän eri asia tehdä jostain maaseudulta kuin vaikka San Franciscosta niitä töitä. Ja San Franciscossa kämpät onkin mennyt myyntiin. Monista tiheistä asutuskeskuksista on tulossa käytännössä kummituskaupunkeja, mukaan lukien New York. Kiinteistöjen hinnat on romahtanut ja ihmiset itse asiassa suosii aika paljon maaseudulla asumista. Ja myös Suomessa on käynyt näin. Eli mun ikäisessä joukossa esimerkiksi kesämökkien kysyntä on lisääntynyt merkittävästi. Se onkin hyvä kysymys, että tuleeko etätyöstä lähityötä, eli itse asiassa etätyö onkin se vakio. Se ei ole sitä, että mä teen välillä etätöitä kaukana työpaikalta, vaan se on sitä, että mä teen itse asiassa koko ajan töitä lähellä, eli siellä missä mun työt on, niin siellä on minä myös, missä ikinä mä liikun. Jos mä menen välillä tekee etätöitä toimistolla. Ja jos sä menet etätöitä tekee toimistolla, niin kysymys alkaa olla yhä enemmän, että miten se tapahtuu. Ja no, tässä on mun ratkaisu itse asiassa kotoa liittyen työergonomiaan. Ja se tulee korostua. Ihmiset on joutunut kotona tekemään aika ihmeellisissä asennoissa ja selkävaivat on johtava työkyvyttömyyden syy globaalisti ollut jo ennen tätä kriisiä. Mä uskon, että tämä tulee lisääntyä. Ihmisten terveys ja kunto tulee romahtaa, jos ne vaan istuu koko ajan eikä liiku riittävästi. Joten seisomapöytiin joudutaan hankkimaan varmaan kotiin, ei pelkästään työpaikoille. Itselle myös tosi tärkeää, että jos istuu tosi paljon verkkokokouksissa, niin on se, että sulla on erillinen kamera, joka on laadukas, vaikka joku Canonin kamera, ja sitten sulla on vielä erillinen mikrofoni. Eli sun ei tarvitse käyttää jotain headsettiä, joka painaa koko ajan ja estää verenkulkua aivoihin. Jos sä oot tuntikausia jossain telkossa, niin se on aika kuumottavaa kuitenkin käyttää kuulokkeita. Niin tämä on tosi oleellista. Ja sitten monet muut asiat, mitkä liittyy siihen välittömään työympäristöön, niin itse asiassa kotona sä pystyt optimoimaan sun työskentelyolosuhteet paljon paremmin kuin toimistolla. Sulla on enemmän mahdollisuuksia ehkä vaikuttaa siihen ympäristöön, enemmän motivaatioakin. Ja tässä kriisissä on huomattu esimerkiksi Jenkeissä ja Euroopassa, että ihmiset on alkanut sijoittaa enemmän kodin sisustukseen, on alkanut sijoittaa enemmän etätyövälineisiin ja tietotekniikkaan. Eli siellä on, missä se kasvava markkina myös on vahvasti. Itsellä on toimistolla myös 2 näyttöä. Ja se on tosi oleellista, jos pidetään etäpalaveri. Tässä on yksi elokuvaohjaaja pitämässä mun toimistolta etäpalaveria. Niin se, että sulla on mahdollisuus nähdä kaikki osallistujat yhdeltä ruudulta, sitten sulla on mahdollisuus nähdä sun materiaali yhdeltä ruudulta, ja sitten sulla voi olla vielä vaikka 3. näyttö, mistä näet itse, että miltä se suoritus näyttää. Niin nämä tulee olemaan todennäköisesti yhä enemmän arkipäivää tulevaisuudessakin toimistoilla, miten yritykset tekee töitä. Ja sitten miten kaikki tämä nauhoitetaan, miten se ehkä tekoälyn avulla suoraan muutetaan muistiinpanoiksi, transkripteiksi. Kaikki tämä on paljon helpompaa kuin itse asiassa kasvotusten järjestettävissä palavereissa oli aikaisemmin. Voidaan kokonaan digitoida kaikki palaverit alusta loppuun, lähtien niistä dokumenteista, mitä siellä käsitellään, lähtien siitä, mitä siellä puhutaan. Ja toki tässä on paljon tietoturvakysymyksiä ja
suojaan liittyviä kysymyksiä, mutta mä uskon, että vahvasti yritykset menee siihen. Mekin käytetään meidän omissa viikkokokouksissa tekoälybottia, joka osallistuu siihen kokoukseen ja käytännössä tekee muistiinpanot siitä. Vielä toistaiseksi ei ihan hirveän hyvin ymmärrä Suomea, eikä todellakaan ralli-englantia, mutta kyllä ne teknologiat tulee myös tällä osa-alueella kehittyä. Mutta etätyö ei aina onnistu. Esimerkiksi Yahoon johtaja, entinen Marissa Mayer, 2013 käski työntekijät takaisin himaan. Se etätyöharjoitus ei onnistunutkaan, koska ihmiset ei tehnyt duunia, ne löysi erilaisia keinoja olla vähän freeloadereina ja selvisi, että oli työntekijöitä, jotka ei ollut vuosia tehnyt mitään duunia, ne oli vaan ottanut palkkaa tilille. Ja toki tässä on tällaisia kysymyksiä ja se oli hauskaa, että silloin hänen perusteenaan oli se, että jotta kollaboraatio ja yhteistyö toimisi paremmin, niin meidän pitää siirtyä nyt sitten toimistolle. Ja tämä on usein mitä yritykset ajattelee, että digitaalisissa välineissä joskus ei ole hirveän joustavaa tai jouhevaa tai tehokasta tehdä töitä, että me tarvitaan toimistoa johon. Mä näen se enemmänkin niin, että siinä on kysymys ehkä niistä prosesseista ja työnohjaamista, tehtävähallinnasta ja monista muista asioista, miten läpinäkyvää se on suhteessa kaikkiin muihin, että miten hyvin niitä asioita myös pystytään tekemään etänä, tiedetään mitä kannattaa tehdä, ilman tarvitsee koko ajan kysymässä joltain, mitä nyt kannattaa tehdä, tai jonkun antamassa ohjeita. Ja siinä kaikki läpinäkyvyys, mitä tulee tehtävähallintaan, dokumenttihallintaan ja näin poispäin, tulee olla ihan superkeskeistä. Voi olla, että me ei palata enää koskaan avokonttoreihin, niihin liittyy omia riskejä, ja ne oli sen 2000-luvun jälkeisen ajan buumi, ja tämä asia saattaa näyttää hyvin erilaiselta tulevaisuudessa. Niin kuin mainitsin muun muassa siitä, että esimerkiksi sun autosta voi tulla työtila, tai kahvila voi olla ehkä jopa turvallisempi työtila kuin mennä isolle toimistolle, tai se, että sä oot vaikka siellä jossain mökillä tai missä nyt ikinä kotona. Monet yritykset on nähnyt toki sen, että ihmiset myös pystyy tekemään tehokkaasti asioita vähemmällä työajalla. Ja jos sä matkustat vähemmän, niin sulla menee vähemmän aikaa liikkumiseen ja palaverista toiseen. Siinä samassa ajassa voit saada sen saman työmäärän aikaiseksi. Ja aikaisemminkin jo oltiin tehty erilaisia kokeita tämän suhteen. Ranska on jo pidempään pitänyt lyhyempää työviikkoa. Uusi-Seelanti teki kokeiluita tämän suhteen. Microsoftilla muun muassa kokeiltiin 4 päivän työviikkoa. Huomattiin, että tuottavuus lisääntyi 40%. Ruotsissa on siirrytty 6 tunnin työviikkoon. Tehdään joka päivä töitä, mutta 6 tuntia päivässä. Ja tilastot näyttävät siltä, että tietotyössä erityisesti niin tunnit ei korreloi tehokkuuden kanssa, vaan tehokkuuteen liittyy enemmänkin ne keskittyneet työtunnit. Jos sä pystyt keskittyneemmin tekemään töitä ja panostaa siihen keskittymiskykyyn, niin silloin voidaan saada vähemmälle enemmän aikaiseksi. Suomessa poliitikot ei usko, että täällä vielä mahdollistetaan välttämättä 4 päivän työviikkoa, mutta ehkä jossain vaiheessa sitten nähdään se kustannustehokkuus. Työntekijän näkökulmasta on toki hyvä kysymys, pitäisikö palkkoja sitten nostaa, jos mä oon tehokkaampi myös. Työnantajan näkökulmasta voisi palkata lisää väkeä, koska sun ei tarvitse maksaa niin monesta tunnista enää ihmisille. Saa nähdä, miten tämä kehittyy, mutta se on selvää, että se ei ole vaan pelkästään, että muut tulee viemään sun työtunnit, kun sä teet tehokkaammin töitä, vaan koneet tulee viemään ne ennen pitkään. Eli me ollaan siirtymässä vahvasti niin kuin työstä, joka on ihmisen manuaalityötä tai erilaista rutiinityötä. Me ollaan siirtynyt monimutkaisempaan työhön, me ollaan siirtynyt tietotyöhön ja seuraavaksi tekoäly ehkä korvaa ihmisen tekemään työtä. Maatalousyhteiskunta pyörii aika pitkälti tuilla. Teollinen yhteiskunta irtisanoo ja siellä on kasvu ollut aika hidasta. Palvelualat on se, mihin työpaikat on syntynyt. Digitaalinen maailma ja tietointensiivinen työ on se, missä se on ollut kasvava alue. Sitä on ollut vaikeampi siirtää koneelle, mutta se voi hyvin olla, että senkin tyyppinen työ alkaa siirtyä koneelle pikkuhiljaa. Ja tässä kohtaa oleellista on nähdä, että miten yritys pystyy itse asiassa hyödyntämään automaatioa, augmentaatioa, syväymmärrystä, mitä erilaiset tekoälyalgoritmit voisi mahdollistaa. Automaatio on toki sitä, että me siirretään digitaalista tai fyysistä työt koneelle. Augmentaatio on sitä, että joku botti seuraa, mitä sä teet työksessä ja ehkä auttaa sua siinä ja tukee sitä toimintaa. Mutta sitten, jos me ajatellaan syväymmärrystä, niin se on meidän kyky irrottaa tietoa tiedosta, irrottaa syvempää ymmärrystä tai merkityksiä siitä tiedosta ja toiminnasta. Ja tässä kohtaa esimerkiksi vaikkapa dokumenttien tiedosto ja automaattinen analysointi
kategorisointi ja mahdollisesti jopa päätöksenteko ja käytäntöön vieminen, niin tämän tyyppiset prosessit, mitä vaikka Tier 4-tyyppiset ratkaisut voisi mahdollistaa tulevaisuudessa, niin ne tulee olla yhä enemmän yritysten toiminnan kulmakivi siinä kokonaisuudessa. Ja mä näen itse asiassa niin, että ei kone korvaa ihmistä, vaan kone alkaa tukea ihmisen tekemään toimintaa, että ihminen voi olla tehokkaampi. Ja mä näen, että teollisen kauden jälkeen se merkittävin siirtymä on automaatiosta augmentaatioon, miten teknologia augmentoi ihmisen tekemään työtä. Eli sulla voi olla vaikka ne älylasit tai jotain vastaavaa, joka koko ajan analysoi kaiken, mitä sä näet, kuulet, teet. Ja sen koko digitaalisen jalanjäljen, mitä sä oot jättänyt jälkees. Ja pyrkii sitä kautta sit tukemaan sitä tekemistä, koska kyllä ihmisellä on vielä paikkansa luovassa työssä, luovassa ongelmanratkaisussa. Ja loppujen lopuksi nämä tekoälyalgoritmitkin on ihmisen suunnittelemiin, ihmisen tarvitseviin ongelmiin. Ja ollaan vielä aika kaukana siitä, että kone alkaisi ratkaisee itselleen ongelmia, mitä se kohtaa, tai luomaan niihin vaikka uusia monimutkaisia ratkaisuja. Et siinä vielä ihminen, siinä luovassa työssä, luovassa ongelmanratkaisussa, niin siinä kone ei sitä ihmistä ohita. Tulevaisuuden työn käyttöliittymät tuleekin olemaan erilaisia käyttöliittymiä, joiden kautta koneäly voi sulautua osaksi meidän tekemistä. Se on nyt toki siirtynyt puhelimien kautta meidän taskuun, että sulla on joku ääniohjattava Siri tai Cortana tai joku vastaava tai Alexa. Seuraavaksi se on sun iholla, se voi olla sun verkkokalvo edessä tai verkkokalvolla, joka periaatteessa augmentoi sitä sun tekemistä. Ehkä tulevaisuudessa jopa meidän verenkiertoon tai elimistöön asennettu siru tai joku vastaava laite. Ja se tulee nopeammin kuin me uskotaankaan. Jos me ajatellaan koneen näköä ja me ajatellaan tekoälyä, niin koneen näkö on vahvasti tämän koko tekoälybuumin ytimessä. Et itseävä autokin, niin ne anturit, millä se näkee ympäristön, niin se perustuu koneen näköön. Kuvien kategorisointi, tekstin tunnistaminen on vahvasti koneen näköä, missä pyritään abstraktista asiasta muodostaa jonkinnäköinen signaali, ja se pyritään kategorisoimaan jollain sellaisella tavalla, josta on ihmiselle hyötyä. Ja meidän näköhermo on aika hyvin ymmärretty tällä hetkellä tieteessä. Me pystytään mahdollisesti myös tulevaisuudessa tuottaa suoraan näköhermoa pitkin informaation näköaivokuorelle, niin että sä et tarvitse näyttöä siihen väliin, vaan se voi sulautua osaksi sun silmää periaatteessa. Mä näen, että niin koko toimiala, mitä vaikka Canon on edustanut, mikä on perustunut vahvasti kuvantamiseen, näkemiseen, konenäköön, asioiden representointiin eri keinoin tai ymmärtämiseen, niin se on vahvasti myös tulevaisuuden ytimessä, mitä tulee ihmisen ja koneen väliseen liittoon. Tämmöinen tulevaisuusvisio. Tällä hetkellä me edetään kohti 5. teollista vallankumousta. Siinä, missä höyryvoima mahdollisti sen, että me siirrettiin ihmisen manuaalisesti liaksella tekemä työ koneelle. Ja tietyssä mielessä se liukuhihna automaatio mahdollisti sen, että pystyttiin modularisoimaan se työ vielä pidemmälle. Niin tämän päivän tietotekniikka erilaisen elektroniikan kautta mahdollisti esimerkiksi teollisen automaation ja monien asioiden tuotannon tekijöiden optimoinnin. Niin nyt me eletään sitä teknologisen konvergenssia-aikaa, jossa erilaiset teknologiset kehityslinjat on tullut yhteen. Me nähdään se esimerkiksi meidän kännyköissä tai meidän autoissa tai vaikka meidän kollaboraatioratkaisuissa, missä yhteydet, meidän tallennuskapasiteetti, laskentateho, käyttöliittymät, kaikki nämä kehitykset, mitä siellä on tapahtunut, tulee yhteen ratkaisuun, ja se tulee näkyä monilla meidän elämän osa-alueilla vielä lähivuosina. Mutta sen jälkeen tulee konvergoituminen biologisten asioiden kanssa. Eli se meidän teknologinen älykkyys konvergoituu biologisen älykkyyden kanssa. Ja se tulee näkyy esimerkiksi näiden lisätyn todellisuuden käyttöliittymien kautta. Se kone aistii meidän aistikokemusta eri tavoin. Se voi katsoa sun pupilin kokoa, se näkee mihin sun pää on suunnattuna. Se ymmärtää ehkä mikä on sun kyky ottaa informaatio vastaan. Se voi ottaa sun pulssia ja muuttaa sen mukaan sun vastaanottavaa informaatiota. Niin synteettinen biologia voi olla myös toinen kehityslinja, jossa sulla on jonkinnäköinen siru tai chippi aivoissa, joka suoraan muuttaa käytännössä käskyiksi sun ajattelemia asioita. Ja tämä kuulostaa aika futuristiselta, mutta saattaa olla lähempänä kuin me ajatellaankaan. Esimerkiksi Elon Musk, hänen merkittävimpiä investointeja tällä hetkellä on Neuralink, jonka tavoitteena on kytkeä ihmisen aivot internetiin. Hän puhuukin siitä, että jos me verrataan itseämme tietokoneisiin, niin
jos otetaan input, process, output, eli me vastaanotetaan informaatiota, verrataan sitä koneisiin, niin ihmisen aistiaparaatti on itse asiassa aika kyvykäs ottaa tosi hienoaikaisesti tosi paljon informaatiota vastaan. Koneet lähestyy sitä ja menee ihmisen ohi tietyillä osa-alueilla, mutta siinä me pärjätään vielä koneelle tietyllä tapaa. Sitten mitä tulee prosessointiin, niin ihminen on edelleen nopeampi tunnistaa, että onko kuvassa vaikka nainen vai mies, ja saattaa tehdä parempaa työtä kuin kone. On tiettyjä osa-alueita koneen näössä, missä se ohittaa ihmisen ihan mennen tullen. Kone voi nähdä esimerkiksi infrapuna-aalloille ja ihminen ei välttämättä näe, ja sitä kautta se voi saada sellaista tietoa, mikä ihmiselle ei ole. Mutta prosessointikyky, miten paljon tuotetaan lämpöä, paljon se vaatii energiaa, niin ihminen on itse asiassa aika tehokas vielä tietyissä tehtävissä. Mutta sitten mitä tulee sun ajattelemien asioiden tai sun ongelman ratkaisun viemistä käytäntöön, eli kun sä mietit ratkaisu jonkin ongelmaan, niin sitä lähdet toteuttamaan sitä. Niin tällä hetkellä me käytetään 10-sormijärjestelmää ja suuri osa käyttää 1-sormijärjestelmää kännykän kanssa. Niin se kaista, millä sä muutat sun kelaamat jutut käytännössä toteuttavaksi toimenpiteeksi, niin se alkaa olla todella kömpelö suhteessa koneeseen. Eli koneiden kyky ottaa se tieto ja sen pohjalta lähteä toteuttaa toimenpiteitä. Ja tämä kaista on niin kapea, että siihen on pakko tuoda tällainen, mitä he kutsuu tällaiseksi eksokorteksiksi, eli meidän kehittyneemmän osan, eli aivokuoren laajentumaksi tulee eräänlainen teknologinen laajennus, joka siirtää sun ajattelemat ratkaisut käytännössä suoraan toimenpiteiksi. Ja tämä saattaa olla jokaisen johtajan unelma, että työntekijät vaan toteuttaisi, kun vaan kelaa juttuja, mutta se saattaa olla lähempänä kuin me ajatellaankaan. Se tulee ensimmäiseksi käyttöön ihmisille, joilla on esimerkiksi liikuntarajoituksia ja muita, että ne voi siirtää kursoriin ruudulla. Mutta sitten on lyhyt matka siihen, että käytännössä vaan haluat hakea jotain tietoa, löytää sen jonkun vastauksen, niin tekoälybotti on hakemassa sitä. Mutta käytännön tasolla jo pelkästään se, että mä voin ääniohjauksella pyytää jotain, niin se on hyvin lähellä jo tämän päivän teknologian näkökulmasta. Mutta yhdistyy ihminen koneiden kanssa tai ei, niin se, mikä tässä on oleellista ymmärtää, on se, että merkittävimmät teknologiat tulee olemaan niitä, jotka sulautuu osaksi meidän toimintaa sellaisella tavalla, että se näyttäytyy erottamattomana osana siitä. Niin kuin Xeroxin perustaja Mark Weiser sanoi. Hän oli siis hiirikäyttöliittymän, graafisen käyttöliittymän ja ehkä lisätyn todellisuudenkin eräänlainen oppi-isä tai esi-isä. Ja sieltähän Bill Gates ja Steve Jobs kävi varastamassa nämä graafiset käyttöliittymät, hiirikäyttöliittymät. Mutta hän näki sen, että välineistä tulee osa meitä sellaisella tavalla, että me ei enää eroteta käytännössä niitä, että ne olisi irrallisia meistä. Ja se saattaa olla myös ihmiskunnan tulevaisuus. Että nämä meidän välineet, niistä tulee niin integratiivinen osa meitä, että me ei enää ajatella sitä teknologiana. Me nähdään se jo nyt esimerkiksi siinä, että miten me suhtaudutaan vaikka sen kynään siellä neukkarissa, niin ei sitä ajatella teknologiana, se on vaan tapa tehdä töitä. Ja samalla tavalla tulevaisuudessa nämä kollaboraatioratkaisut, etätyöratkaisut, dokumenttihallintaratkaisut, erilaiset työvälineet yhteistyön tekemiseen tai asioiden analysointia ja sen puolelta päätöksen tekemiseen, niin sitä ei enää ajatella enää ihme teknologiana, vaan se on hyvin integroitu osa tekemistä, koska se mahdollistaa tehokkuuden, tuottavuuden ja lopputulokset, mitkä ei ole mahdollisia pelkästään manuaalisesti asioita tekemällä. Tämän kaiken keskellä on hyvä muistaa se, että kun me mennään yhä enemmän nettiin, ja vaikka me puhutaan kaistasta ja kaistan leveydestä, niin edelleen kuitenkin kasvotusten se kaista on laajin. Silloin me otetaan enemmän vastaan informaatiota, me nähdään ihmisestä ja sen kehon kielestä, että onko se valmis tekemään sen jutun vai ei. Näille kohtaamisille on edelleen tilaa ja uskon, että tulevaisuudessa me tullaankin yhteen tehdäksemme päätöksiä. Ja sitten kun me tehdään niitä töitä, niin se ei välttämättä vaadi sitä, että me ollaan samassa tilassa fyysisesti yhdessä muiden kanssa. Mutta työn tulevaisuus, niin se näyttää käytännössä siltä, että eksponentiaaliset teknologiat jatkaa kehityskulkuaan. Ja mä vähän niin kuin odotinkin, että jotain tällaista koronaviruksen tapasta pitää ilmestyä, jotta se kehityskulku jatkaa samalla linjalla, missä se on aikaisemminkin mennyt. Eli pahasti mennään eksponentiaaliseen suuntaan. Ja se nopeus, millä tämä kriisi on pakottanut yrityksiä tekemään asioita uudella tavalla, niin se on ollut huimaa. Ja niin kuin muistetaan kiinalainen merkki kriisistä, niin silloin kaksoismerkitys merkitsee samaan aikaan mahdollisuutta. Ja nyt se on mahdollisuus teille ja monille muille yrityksille
kapitalisoida ja hyödyntää käytännössä ne digitalisaation mahdollisuudet aidosti nopeammin kuin kilpailijat. Mutta joo, mun nimi on Teemu Arina ja jos haluatte tsekata lisää, niin katsokaa vaikka teemuarina.fi. Kiitos paljon.